Tuli hetki sitten kuunneltua Magnus Carlsenin haastattelu Lex Fridmanin podcastissa, ja nyt ajattelin tässä purkaa ne isoimmat havainnot, mitä mä tein tästä haastattelun pohjalta, liittyen nimenomaan motivaatioon, menestymiseen, ja mikä se kaava on yleensä henkilöille, joista tulee maailman parhaimpia jossakin asiassa, tai vähintäänkin äärimmäisen hyviä. Eli yksi, mikä nyt toistuu monesta muustakin lähteestä, mutta Magnuksella myöskin, eli ei tee mitään, mistä ei pidä. Liikuntaakin, mikä on äärimmäisen hyödyllinen shakin pelaajille, koska ne viettiä lopulta isoissa kisoissa 8 tuntia paikoillaan, istuen ja miettien, ja jos ei sulla ole lihakset ja kaikki kunnossa, niin se virhe tulee yleensä sitä jaksamisesta, että se pohjakunto on tärkeä. Eli Magnukselle se liikunta on iso juttu hänen elämänsä. Se ei tee sitä takia, että hän pärjäisi shakissa paremmin, vaan koska hän tykkää liikunnasta. Hän tykkää potkia jalkapalloa pihalla. Ja esimerkiksi hänelle ehdotettiin jossakin vaiheessa, että tee shakkipusleja, eli shakkitehtäviä, mitä löytyy kirjoista ja netistä nykyään. Niin se ei vaan löytänyt niitä mielekkäiksi jostakin syystä. Mutta mistä hän tähän löysi mielekkääksi on shakkikirjat. Ja koska ne on mielenkiintoisia, niitä se ahmi sitten ihan kunnolla. Ja yksi hauska havainto myöskin tämän haastattelun perusteella, kun hän kertoi jo, kuinka hän nuorena huomasi, että hän poikkeaa porukasta. Ja se uskoi jo nuorena myöskin tästä syystä, että hänestä tulee yksi Norjan parhaista. Ja se oli vaan kiinnostuksen määrä. Ja se katsoi ympärille silloin shakkikerhossa, että suurin osa, ketkä sinne muihin tuli, niin se on sama kuin menisi jalkapallotreeneihin. Tai mikä tahansa harrastusaktiviteetti. Jotain, jossa käydään pari kertaa viikossa, ja sitten viikonloppuna pelataan turnaus. Se on vaan se juttu. Toisin kuin Carlsen, joka päivä päättyi, niin se oli kotona lukemassa shakkikirjoja. Sitä oikeasti kiinnosti se asia. Se halusi pärjätä. Se oli kiinnostunut. Mikä se ikinä syy onkaan. Tämä on mulle täysin mysteeri vielä, kuka kiinnostuu mistäkin ja minkä takia. Mutta Magnukselle se oli shakin pelaaminen. Tähän väliin voi sivuhuomautuksen sanoa, että tämä ei ihan näin mustavalkoista aina ole. Eli esimerkiksi nämä shakkipuslet, mistä Magnus ei tykännyt, jos sille olisi pakotettu niitä enemmän tai nähty, että mikä se juttu niissä on, niin olisi saattanut tykätä, jos olisi tullut hyväksi siinä ja niin edelleen. Eli isolle osalle ihmisistä se, että ne on hyviä jossakin, niin se on se ensimmäinen kikkeri. Joku lahjakkuus tai joku semmoinen, että he on parempi kuin muut, niin se vahvistaa sitä mielenkiintoa myös lajista. Mutta se ei ole ainut selittävä tekijä. Ja vastakohta tällaiselle menestymisen kaavalle niin sanotusti on yleensä se, meidän yhteiskunnassa ainakin, että vanhemmat pakottaa johonkin. Sä elät vanhemman fantasiaa, että susta tulee hyvä jääkiekon pelaaja tai nyrkkeilijä. Ja sitten kun sä teet väärästä motivaatiostakin asiaa, niin kyllä sä voit nousta pitkälle, sä voit nousta huipulle, mutta se ihan kärkitaso puuttuu sulta, koska sulta puuttuu se sisäinen motivaatio sen asian tekemiseen. Ja se vaan näkyy siinä vaiheessa, kun toinen tekee 10 tuntia sitä asiaa ja se on edelleen energinen ja nauttii elämästä, kun se toinen, joka on väärästä motivaatiosta, se on luultavasti väsynyt sen jälkeen ja se näkyy sitten muualla ja niin edelleen. Sen takia tämä tekee sen, minkä kokee mielekkääksi, se mistä tykkää ja niin edelleen, on äärimmäisen tärkeää missä tahansa asiassa. Toinen shakin pelaaja Hikaru Nakamura sanoi myöskin tällaista, että kun hän oli nuori, niin hän koki sen yhdeksi tärkeimmistä asioista, että hänen vanhempansa eivät pakottaneet häntä shakin pelaamiseen. Ne oli mukana, ne tuki sitä, mutta ei nimenomaan liikaa painostanut sen pariin. Se tuli sitten luonnollista reittiä pitkin se halu tehdä sitä asiaa. Ja nykyään on kaikkia tutkimuksia motivaatiosta ja palkinnosta ja sen asian miettimisestä, mitä haluaa tehdä. Viimeisin, mikä tuli vastaan, oli kun laitettiin lapsille, jotka tykkäsivät piirtämisestä, ja yhtäkkiä niitä ruvettiin palkitsemaan piirtämisestä. Annettiin niille palkinto, mitä sen ikäiset tykkää, papukaijamerkkiä ja muuta. Ja tämän palkitsemisen jälkeen kohta se piirtäminen oli vähemmän nautinnollista. Ne ei tehnyt enää sitä sen piirtämisen takia, vaan sen palkinnon eteen.
Niin nämä on tuttuja mekanismeja. Sitten muita tällaisia muistikuvia kautta havaintoja muista menestyjistä, mitä tulee mieleen, niin esimerkkejä Warren Buffett, jolle aikanaan ehdotettiin meditaatiota. Ja meditaatiokin on todistetusti, että se on hyvä ja niin edelleen. Mutta Buffett sanoi, että se mieluummin lukee Excel-taulukoita. Se on sille paljon mukavampi puhua. Vaikka se jonkun mielestä voisi kuulostaa nurinkuriselta, että Excel-taulukot on mukavia, mutta se on Buffetti ja se on pärjännyt sen. Eli kuitenkin seurannut sitä omaa johdatustaan, omaa mielenkiintoa tietyllä omalla tasolla. Tai sitten Bill Gates, joka oli omassa huoneessa niin pitkään lukemassa samoja kirjoja, että meni siihen pisteestä vanhemmat, niin täytyy pakottaa se pihalle sieltä, että se saa sosiaalista osaamista ja kokemusta. Ei sille tarvinnut sanoa, että lue ja opiskele ja tee sitä tätä, sille se tuli luonnostaan, se oli se juttu. Michael Greger, joka on tämä henkilö, jolta mä oon ammentanut tätä ravintotietoa, siltä kysytään, että mitä teet harrastukseksi? Niin se vähän yskii hetken aikaa, että jos hänellä on vapaata aikaa, niin hän menee johonkin kellariin lukemaan vanhoja lääketieteellisiä tutkimuksia ja se viettää niiden kanssa parhaan. Se on se juttu, voisi sanoa aika varmasti. Ja sitten on vielä yksi parhaista esimerkkeistä Arnold Schwarzenegger, joka hänen sanojensa mukaisesti, kun hän meni salille, niin se tuntui samalta kuin orgasmin saaminen. 2 tuntia pumppia aamulla ja 2 tuntia illalla ja ei tarvittanut ekstra motivaatiota. Kenenkään ei tarvinnut pakottaa tätä kaverin salille. Siihen on syy, miksi siitä tuli se aikanaan yksi maailman isoimmista pojista. Ja tässä nyt vähän tulee turhan ruusuinen kuva tästä te aina mitä tykkäät ideasta. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin mainitsinkin, että jotkut voi kiinnostua siitä, missä ne tulee hyväksi ja sitä kautta tulee kiinnostus. Ja toinen on se, että aina jokaisessa hommassa on jotakin epämieluisaa. Aina löytyy joku osa, mikä ei ole kovin mielenkiintoista. Esimerkiksi yksi iso rooli hyväksi tulemisessa monessa asiassa on tietoinen harjoittelu. Ja se on yleensä aika raskas prosessi, eikä mieluisaa sillä hetkellä ainakaan. Sen hyödyt näkyy sitten jälkeenpäin kyllä äärimmäisen hyvin. Mutta pääsääntöisesti, tämä nyt on mun oma suositus, että tähtää vaikka 80-20 suhteeseen. Eli vähintään siinä, mitä tekee, niin 80% on mielekästä versus 20. Ja ihmisaivot myöskin, ne ei pysty kunnolla olemaan tilassa, missä kaikki olisi koko ajan tosi mukavaa, koska ne tarvitsee sen kontrastin ymmärtääkseen, missä mennään. 80-20 on varmaan ihan hyvä tähdätä. Joskin en näe sitä yhtään vääränä, jos sitä 100% haluaa tavoitella. Se on ihan hyvä tavoite. Ei muuta kuin onnea matkaa, jos sellaista lähtee tavoittelemaan.